Sebastian Sorsalta, että mitä saa katsoa, mutta tai mikä tarkoittaa, että sä saat katsoa tätä, mutta älä koske. Kysytään. Me kysytään. Kysykää tää. Me kysytään. Kysytään, mitä tarkoittaa, että sä saat katsoa tätä, mutta... Se on kyllä ihan totta. Mä oon ihan samaa mieltä. Ei vaan, mitä sä äkä kysy? Äkä kysy, mitä se tarkoittaa, että saat katsoa, mutta ei koskea? Joo, mä tiedän vähän mihin se viittaa. Se saattaa viittata sille johonkin tämmösiin meidän mestaruusjuhlitapahtumiin, mutta mä voisin tässä yhteydessä ehkä sit, jos puhun myös tosta humanistisuudesta sun muusta, niin ehkä se voisi tarkoittaa sit sitä, että kaikkea ei tarvi saada. Et voi olla vähän sellainen niinku window shopperkin. Ja ottaa vähän iisimmiä ja funtsii vähän niin kuin miten me näitä niin kuin kaikkia resursseja käytetään. Tässä on nyt tietenkin vähän paha puhua, kun en itse välttämättä noudata näitä asioita. Mä oon kyllä kova sanoa ihmisille, että mä myönnän sen, että mä snaijaan niin kuin, että näitä juttuja pitäisi vähän enemmän kelailla. Tosiaan niin miettii, että Jene voisi olla seuraava uhri, niin mitä sä haluaisit kysyä Jeneltä? Niin, mä mietin tuota paljon ja Mulle tuli tämmöinen musiikkiaspekti mieleen, että kun just tänään esimerkiksi tuossa kopissa, niin Efu laittoi uusimman Kosovosta tuodun CD:nsä ja me aina kuunnellaan jotain hiton, tiedätkö, kaikkea tanssimusaa ja sellaista, eikö se vähän sellaista, eihän se nyt ole hyvää se musa. Mutta sitten jengi on kuitenkin vähän sille niinku kannustavia näin. No Efulla olisi työssä vaiheessa kanssa sellainen niinku Pussycat Dolls. Vai. Mitä helvettiä? Niin aivan. Niin sit mä voisin kysyä tässä näin, että... Voidaanko me vaihtaa vielä sitä haastattelukohdat? Niin... Joo. Mä kysyisin Efulta, että mikä on Pussycat Dollsin paras biisi? Seba tuossa mainitsi haastattelussa siitä, että täällä tiloissa niin kuunnellaan tuommoista kosovolaista, mitä teknoa se nyt ikinä olikaan, että mitä sä aina roudat sieltä, että kuinka usein sä käyt ylipäänsä Kosovossa? No aina, kun mä yleensä kerkeen kauden jälkeen. Mm. Että jos on pari viikkoa loma, niin mä menen muutamaksi viikossa. Otan muutaman levymessiä. Mutta kyllähän Sebakki tykkää, että sä vaan halusi nyt jotain. Niin mä tiedän sen. Ei vaan. Mikä se oli se kysymys niistä Pussycat Dollsia biisistä? Mä en muista enää niiden nimiä, mutta... Niin, että mikä on Pussycat Dollsin paras biisi? Niin. Siinä olisiko vaihtoehdot vielä? No. Mitä sä haluat vastata? I don't need a man. Eikö se ollut se biisi? Se oli Moldi siellä. Se B-maajokunta tai U23, joka vietämis, niin siellä mä heräsin, mä laitoin sen, kun mentiin bussimatta treenaa, tai sillä mä heräsin siellä. Joo, no. Rasmus Syller olisi tosiaan seuraavaksi vuorossa, niin mitä sä haluaisit kysyä Rasmus Syllerilta? Radel voisi kysyä, että viime vuonna, kun oltisiin semifinaalissa Interi vastaan, Liigacupissa, kun se veti sen ratkaisevan pilkun tolpan kautta sisään. Voisitte kysyä, että jos se olisi vetänyt Hongan paidassa sen pilkun, että mihin se olisi mennyt siitä tolpan kautta. Se tietää hyvin. Se olisi mennyt jonnekin sinne Bajamajojen väliin. Se tietää. Joo. No, mä kysyn taas sitä, että onko sulla vielä jotain muita? Viikin vaan sinä olisi Elfan Tseneluvan seinästä. Onhan ne tää. Han frågar, han ville ställa dig en fråga. Förra våras i Liga Cup semifinalen med Inter satt du en straff via stolpen i mål. Om du ska ha satt den straffen i Hågadress, så vad skulle den ha gått från stolpen? Det ska gått stolpövligt. Jag berättade den här storyn till killarna då vi hade bastukvällen första gången och blev inbyggd. Ska jag berätta något? Hur skiljer det sig nu när jag har kommit från Honka till HIK? Så det var liksom den stora skillnaden. Här går den in med Honka ska inte ut. Det här, jag vill fråga Masse, fortsätter man musiklinjen, att lyssna han på något annat hemma än drömhus? Jag vill ha det i mörkret. Rasmus Hyllar här sen. Ja, just. Rasmus Schüller bara fråga dig att lyssna på någonting annat hemma än drömhus vill ha dig i mörkret. Nej, men visst är det en ganska bra sång. Men det är som så att jag lyssnar inte så hemskt mycket på musik där hemma. Utan det är alltid på de här lägren som rumskamraten han får ta en del smällar när jag sätter på mina gamla biser och har fullt på i stereon.
när vi har två små barn så det blir inte så mycket annat än, än det här barnsånger. Inte något fel med det, Arne Alligator, det är helt okej. Men, ja. Men nu har jag lyssnat, men mest är det någon sån här... Jag är lite stack i det här högstadiefasen ännu, jag diggar punk. Rock and roll. Favoritband, punkband? Nå, ganska många skivar NoFX har jag. Ja, vänta så nu, vem skulle jag fråga? Det skulle nog vara intressant att höra den här Sumusalo. Mikko Sumusalo. Att hur kommer det sig att han gör mål i landslaget men inte i vårt land? Niin, sä teit eka maaliskin tuolta Haimassa ja Massa tosiaan viimeksi kyseli täällä, että tota, mistä se johtuu, että jätkä osuu maajoukkueessa, mutta ei klubissa. Ei mitään vastausta. Mä tein niin harvoin itse asiassa kaksi vikaa maali, mitä mä oon tehnyt ollut maajoukkueessa just Taimaassa ja sitten kaksi ykkösissä joskus, koska nyt olikaan syyskuussa. Se on niin harvoin, kun mä teen maali, että se on ihan sattumaa, mihin verkkoon ne uppaa ja missä paidossa. Joo, ja tosiaan meillä on ollut tässä perinteenä, että sä saatet haastaa seuraava uhri ja laittaa sille kysymyksiä, että ketä sä haluaisit kiusata. Ja ota tosiaan mielellään joku semmonen, että mun ei tarvitse kirjoittaa näitä tekstityksiä, eli ei esimerkiksi Tainiota. Ai ei onnistu. Okei, no voisin nakittaa Saku-Pekka Sahlgrenin seuraavaksi. No. Siitä irtoaa hyvin juttu ainakin. Voi tulla ihan mitä vaan. Ja, eikö joku kysymyskin kysyä? Joo, mitä sä haluaisit kysyä? Voisin kysyä, että onko se tyytyväinen sen uuteen tatuointiin, uusimpaan tatuointiin. Ei muuta. Ihan se näyttää se. No se on Sakusta kiinni. Ei muuta. Siellä vahvemmissa mainitsemme. Mikko tosiaan käski kysyä, että olet tyytyväinen suhteen tatuointiin. Voi sanoa, että siis olen elämän paras tatuointia valinta, mutta jos mä jätän kaikki lopussa henkilökohtaisyykset pois. Nyt me ei saa nähdä. Joo, tätä vähän tuolla kopi justiin. Sumppu manastossa, kun mä menen sieltä. Mä luulen, että mä en näytä, että sori. Me ei haluta tietää, missä se sit on. Voi sanoa, että tässä se sijaitsee. No. Mutta tota... Okei. Okay. Mutta olen ylpeä tatuoinnista. No, hienoa. No, kenet sä haluat tänään seuraavana? Mä luulen, että mä passitan tähän pöytään Pero Vuon. Ja mitä sä haluat kysyä? Mä haluan kysyä, että mistä tulee poikasi nimi? Right. Sellaista. Kuten aiemmin tässä todettiinkin, niin sinäkin olet perheellinen mies ja Saku-Pekka Sahlgren, kun tää viimeksi kävi. No niin. Niin se kysyy, että mistä poikasi nimi tulee ja mikä se nimi muuten on, koska me ei saa tiedä. Aha, mä odotin kyllä Sakulta jotain niin kuin vauvahoitovinkkejä, kun se on vähän tällainen impulsiivinen kaveri, mutta helpolla päästiin tällä kertaa. Eli pojan nimi on Sandro ja nimi on johdettu löyhästi Alessandro del Piero on niin kuin tämä esikuva tämän nimen takana, koska hän on mun lapsuuden idoli futaajana ja edelleenkin seuraa miehen tekemisiä, että nyt on joutunut tuonne Aussi-futikseen tai Australian liigan futikseen tutustumaan vähän, kun hän sinne lähtenyt pelaamaan. Että Juventuksen kannattajan aiemmin, mutta että nyt vähän niin kuin, kyllä sitä on huomannut, että kyllä mä ehkä sen kuitenkin sit sen yhden miehen takia vähän sitä seuraan kannattanut. Jotenkin se Juventuksen seksikkyys on kadonnut tietyllä tavalla, kun hän sieltä lähti. Mutta. Eli tällainen tarina. Niin, kenet sinä haluat haastaa ja mitä sä haluat kysyä? Mä haastan tuon Miklu Forssellin ja mä aina haluan tietää, että mikä on Miklun lempituoksu ja missä sitä voi haistaa. Joo, Joo, Eero oli tämä viimeksi ja hän käski kysyä sulta, että mikä on sun lempituoksusi ja missä sitä voi haistella. Oho, no tästä... mulla on se on varmasti Pakora Banne ja se on 1 million. Sellainen, se on semmoinen kultaharkon näköinen. Ja mistä sitä voi haistella, niin täältä vaan Pero. Jos tekee mieleen, niin tuu haistelemaan.
että hei, ihan koska vaan. Joo, ja sähän saat tietenkin kanssa haastaa jonkun ja esittää hänelle kysymyksiä. Okei, mä varmaan haastaisin Teemu Tainion ja olisi kiva kaikkien näiden vuosien jälkeen, kun mulla ei ole mitään hajua, mitä Teemu on puhunut mulle, että se opettaisi mulle Tornion kieltä. Tornioo. Mä en ole ymmärtänyt mitään, mä vaan aina hymyilen ja sanon, okei, kaikki nämä vuodet. Onneksi on niin hyvä pelaaja, että kentällä ei tarvitse puhua, tarvitse ymmärtää. Millainen jääkö Miku on kotissa? No aika hiljainen, kun se istuu sinne minun vieressä, niin ei se paljon uskalla sillä huolella. Ei vaan, me ollaan tunnettu Miklun kanssa kauan aikaa. Se on mukava, tosi hyvä, sympaattinen kaveri, että hyvä joukkue pelaa. Hän on täällä jo viimeksi. Hän kertoo, että hänellä on ollut ajoittain, ellei aina vaikeuksia ymmärtää sinun puhetta. Hän haluaisi sinun pitävän hänelle Tornion murteen pikamussia. Sehän huijaa, sehän puhuu nykyään itse kopisee Tornion murteen. No se on kyllä välillä, että pojat ei oikein ymmärrä sanomisia, mutta sitten vaan sanotaan uudestaan, kyllä se sitten lähtee. Mulla on tullut tämä murun jääksi, sitä nyt enää tällä jäällä viittelakaan vaihtaa. Vaikka stadilaiset niin kovasti yrittää. Ja sitten tässä oli kaikki tärkeimmät, mutta kenet sä haluaisit haastaa ja mitä sä haluaisit häneltä kysyä? No meidän haastan tuo Heikkilän Tapsaaja. Sehän on semmoinen söpö kiiltokuva poika, niin kysytään, että miltä tuntuu näyttää Suomen Patrick Sjöberiltä? No näin. Ja niin edelleen, niin miltä tuntuu olla Suomen Patrick Sjöberi? Joo, tosiaan tätä juttua kuunnella tässä koko talven. niin päätin sitten ottaa selvää, että kuka tämä on, mulle vähän tuntemattomampi kaveri kuitenkin. Kyllä siellä, kun katsoi Googlesta muutaman niin kuin aktiiviuraa kuvan häneltä, niin kyllä niin kuin, täytyy sanoa, että kyllä Teemu oli oikeasti, että kyllä siinä on yhtäläisyyksiä. Tietysti hienota, että kuitenkin kova urheilija on ollut aikanaan. Ja sitten varsinkin Tainiot tulee tuommoinen. Vähän makelastuu. Onko tässä muuta? Sä saat tietysti haastaa taas seuraava kiusattava ja kysyy häneltä jotain. Joo, mä haastan tuon Väyrysen Mikan. Mä haluaisin kysyä tämmöisen kysymyksen. Mä toivon, että hän vastaa kysymykseen. Okay. Kysytään Väyrysen, että onko se ollut mitä? kysytään. Toivon, että hän vastaa kysymykseen. Tapio Heikkilä oli täällä viimeksi. Joo. Ja piti kysyä, että onko se ollut mitään? No ei, pahempi kaikki ihan jees. Tapsa sanoi, että se heittää pahan, mutta kaikki ihan jees. Toivottavasti tässä nyt oli kaikki painotukset sun muut oikein, että ennen niin kuin... Voit tulla nähdä reaktio. Tässä oli niinku pääpiirteissä tämä, paitsi sun oma haastaminen ja mitä sä halusit häältä kysyä. Joo, mä haastasin Vallun, eli Ville Valleen joukkueen kapteenin, ja mä halusin kysyä, että onko sillä ollut kaupungille kuin vaikeata, koska hän on ihan saman näköinen kuin Josh Groban, eli identtinen kaksonen, niin onko se saanut rauhassa kulkemaan tuo kaupungin? Ehkä kävi täällä viimeksi, ja sä sanoit, että sä näytit ihan Josh Grobanilta, mikä tosin on osoittautunut todeksi. Jouduttiin googlaamaan, että kuka on Josh Groban. Saatko kävellä rauhassa kaupungilla tämän johdosta? Tämä oli räikä pissari. Joo, kyllä ihan rauhassa kävellä. Itse asiassa oli Niemen Antin käytännön tila alun perin. Onko hänellä nyt konsertti itse asiassa Suomessa tai olla? En ole ihan varma, mutta joku tämmöinen flyeri, josta se oli repinyt ja vaihtanut meikäläisen nimiä siihen ja muuta. Se tuli kyllä itselle ihan puskista tämä koko kaveri. Joo, ei kyllä ollut mitenkään tuttu täälläkään päin. Mutta nyt tärkein olisi tässä vielä jäljellä. Että kenet sä haastat seuraavaksi? Kysytään Kanulta, että mikä on Kanun muista lippalakin tarina. Okei. Okay. Right. No, otetaan itse asiassa tähän väliin. Tuo Vallu oli tosiaan viimeksi, niin se käski kysyä, että mikä se on
mustan lippalakkisi tarina? joo, mä oon saanut kopissa kuittia jonkun verran, kun mulla on sellainen musta lippis, missä mä tuun välillä ja Teemme väittää, että mä käyn ajaa bussivuoroja aina se päässä tuolla noin. Se on se tarina, että ei siinä sen kummempaa, ihan normaali kaupasta olisi mitään, mutta okay. Teemme mielestä bussikuskin hattu. Ylpeänä mä sitä silti kannan, en mä sitä ole niinku piilotellut senkään jälkeen. Mitä se kummellisempi tässä, ketä sä haluaisit, että me kiusataan? No mun mielestä toi Mattilan Sakke on sanavalmis jätkä ja siitä voisi tulla hyvää juttua ja tarinaa tähän näin, että jos Sakkeä pyydät seuraavaksi. Joo, onko sulla jotain kysymystä hänellä? Vallu kysyy lippiksen tarinaa, niin mä voisin kysyä Sakelta semmoisten Adidaksen tennareitten tarinaa, mitkä mun mielestä on sateenkaaren väreissä, joka väreissä siellä välkkyy siellä kopissa, että okay. Sakke voisi kommentoida niitä sitten. Joo. Aivan. Hei, niin Kanno tosiaan kyseli sun lenkkareista, jotka kuulemma hohtaa kaikissa sateenkaaren väreissä, niin edelleen ei ole nyt jalassa ei näköjään, mutta kerro niistä jotain, minkälaista ne sitten oikeasti on. Siis ne on varmaan hienoimmat Adidas, mitä on koskaan tehty. Ja sen takia mä ne hankin, koska niissä on tässä ei nyt ole, mutta siis siinä on sateenkaaren värit ja ne on semmoset hologrammityyppiset, että sun on ehkä pakko etsiä meille kuvan, voidaan laittaa video yhteydessä. Joo, niistä sitä ei. Mä oon saanut niistä tosi paljon palautetta sekä positiivista että negatiivista. Että aivan. Mä luulen, että se negatiivinen on enemmän semmoista vähän kateutta ollut. Kyllä. Mutta siis aion pitää niitä jatkossakin. Se on oikein. Mä odotan sitä, että me nähdään ne. Mut hei, mitäs mun piti sanoa? Ei mulla oikeastaan hirveästi sulla niitä kysymyksiä, mutta ketäs me kiusaillaan seuraavaksi? No Jolle Pohjanpaloa. Aika kova. Mitäs Jollet kysytään? Jollet vois kysyä tämmöstä kysymystä, että nyt kun niin on pikku haippi päällä ja niinku maaleja on tullut ja niin edelleen, niin sponsoritkin on näköjään niin kasvanut hänellä. Mikä se pääsponsori hänellä on? Et onko se Adidas, Louis Vuitton vai Gucci? me ollaan mietitty paljon Erfanin kanssa, mutta me ei olla saatu niin sitä... Kuulostaa jo itsessään lupaavaa tai Efun kanssa. Mutta jos sitä voisi kysyä sinulle. Onko se kysytä? Sakki käytetään. No joo, tää menee putkeen. Muistatko mitä sä kysyt? Olisiko ollut joku, että mikä on mun pääs? Mitkä näistä on? Niin mikä ne on mun pääsponsori? Onko se Adidas, Louis Vuitton vai Gucci? Niin. Oli pakko käydä katsoa nopein ennen kuin mä tulin tänne alusten vastaan. Se on hyvä, että sinä kävit katsomassa, kun minä en muistanut. Niin, mitäs on? No siis on, kyllä se nyt on. En tiedä mistä ne on repässyt noin kaksi muuta. Mutta Ravistella puolesta vastataan. Varmasti fiksu valinta tässä tilanteessa. Kenet sinä haluaisit haastaa tähän ja mitäs häneltä kysytään? Mä halusin haastaa Röbä, Robin Lodin. Ja Röbältä mä halusin kysyä, että silloin kun Röbä teki ekan veikkausliigan maali 2011, niin Antti sanoi haastattelussa, että hänellä on isommat rintahaikset kuin Laki Salli. Mä halusin kysyä, että mistä semmoset saa ja miten ne voi saada tehtyä. Loistava. Antti Muurinen oli kommentoinut sun maalia tai sen maalin jälkeen jotenkin, että sulla on isommat rintalihakset kuin Laki sallii. Jolle käski kysyä, että mistä sellaiset saa hommattua. Sen kun tietäis, kun ei itsekään vielä löydä niitä rintalihaksia. Eikä se kaikille ihan ruoan ja treenaamisen myötä kasva. Mistäköhän tällainen läppä on ylipäätänsä tullut? Mitäköhän Antti on ajatellut? Joo, no anyways, tässä oli meidän suurin osa Annista tällä kertaa. Sitten sun pitäisi vielä haastaa joku ja esittää hänelle kysymyksiä. Mä voisin haastaa Timi Lahden ja kysyä siltä,
tällä jalkapallon ulkopuolelta, että miten, miten menee ja että onko tapahtunut mitään kivaa nyt lähipäin. Selvä. Olikin puhetta tosi aikaisemmin, että niin Röbä oli viimeksi haastattelussa ja kysyikin itse asiassa, onko tapahtunut mitään mukavia asioita tässä jalkapallon ulkopuolella tai jotain. Joo, yritin sitä miettiä, mutta ei tämä mitään kevätjuhlaa todellakaan ollut, että jos Röbällä on jotain parempaa tietoa, että tapahtunut hyviä juttuja, niin voi ilmoittaa mulle, että ei ainakaan mielestäni ole mitään erikoista tapahtunut. Okei. Okay. Tuohon Röbä oli tosiaan viimeksi, kysymys tulikin tuossa alussa, mutta meillä tosiaan vähän porukka vähenee ja pidot paranee, niin ei ole monta enää jäljellä, niin ketä sä haluaisit haastaa ja mitä sä näitä kysyä? No haastetaan Demba, niin kuin mä tässä aikaisemmin sanoin, että päästään vähän englantia vääntää haastetta teillekin itse asiassa. ja kysytään Dembalta, että mitkä on kolme parasta asiaa Suomessa ja kolme huonoa. Tosiaan mukava kuulla niin kuin ulkomaalaisen silmiin, että mitä mieltä hän on Suomesta. Okay. Timi Lahti was here last, and he wanted you to name three good and three bad things about being a foreigner. Well, I will start from the bad. Well, I didn't really, to be honest, I don't really experience bad things in Finland, to be honest, as a foreigner, because I've been welcomed very nice since I came to Finland, starting from Coca-Cola, Honka, Hoiko. Yeah. I've been always welcomed. And the first thing is winter. I don't like winter. The second thing is Salvi sauna. Yeah, I don't like Salvi sauna because I had a very, very bad experience first year in Honka after the Salvi sauna because I don't drink alcohol. So they was giving me milk all the time. I drank about 5 liters of milk. And then after the Salvi sauna, I got sick for 5 days. My stomach. That was in Honka, and last year also in Hoiko, when we had the Salvi sauna, Valu was, they was giving me pime, so I got sick also after that. So I think those are the things which I don't really like, but it's something fun, but I had a bad experience about it. Yeah, they say that pima should be good for your stomach. Yeah, but not for my stomach. Maybe not that many liters. Yeah. The good things is like I love being in Finland. I love the country because it feels like home after living here for more than 7 years, and I had a lot of good friends here. The second thing is I love Finnish food. Alright. I love Finnish food like peruna and fish and potatoes and what's it, macaroni, like. Yeah, I also love that one, and I love Finnish summer also. Right. Yeah. Nice to hear. That's actually all we got. Okay. Now you should challenge the next victim and ask him a question. I would like to challenge Nico. Yeah. Alright. Yeah. So Nikolai Alho is next. What do you want to ask Nico? Yeah, because he's playing as a professional footballer, playing in the best club in Finland, Hoiko. And at the same time, he's a musician. Mm. So I don't understand how can he concentrate in both. So what I wanted to ask is, would he prefer being a football player for his all his career, or will he be wanna be singer, going to America, singing there, like making to meet this big artist there or something like that? Right. Yeah, that's what we're gonna ask him then. Yeah. All right, but that was all. Thank you. Dempa itse asiassa kyseli viimeksi haastattelussa, niin kyseli, että jos saisit valita, että tulisiko susta futissa ammattilainen vai tulisiko susta niinku ammattimuusikko, joka breikkaisi niinku ihan kansainvälisesti, niin kumman valitsisit? Tuossa on omia houkutuksia tietenkin tuossa musapuolella, mutta kumminkin foodis on ykkönen, niin kuin mä aina sanon, että kyllä mä mieluummin olisin ammattijalkapalloilija. Mm. Mä oon miettinyt tätä näin, että ammattijalkapalloilija sä voit tälleen pelaa nuorena ja se loppuu sitten johonkin ikään. Mutta kato, ammattimuusikko sä voit aloittaa vasta sen jälkeen. Mm. Mutta okei, sun pitää ehkä muuttaa sitä musatyyliä vähän, mutta... Niin.
Ajattelet siis semmoista niin kuin Matti Nykäsmäistä uraa vai? No ei ihan. Oli itse asiassa hyvä. Mutta ei sille mitään. Sun pitäisi tietysti haastaa taas seuraava kiusattava. Joo. Ketäs kiusata? Voitais kiusailla Valtteri Moreenia. Mitäs me häneltä kysyttäis? Kysytään Valtsulta sellaista, että kummas maassa on kauniimpia naisia? Suomessa vai Thaimaassa? Alright, kysytään sitä. Hän käski kysyä sellaista, että niin, kummat naiset on kauniimpia, suomalaiset vai thaimaalaiset? Okei, no. Ja tässä on varmaan joku tarina taustalla. No niin, se varmaan luulee jo, että on varmaan tämä frendi tullut tämäkin kysymys. Pakko sanoa, että suomalaiset on kauniimpia. Okei. Okay. Ei siitä sen enemmän. Oltiin viime vuonna lomalla. Tämä on tämmöinen niinku suolausyritys ilmeisesti. Joo, joo. Ei onnistunut. Ei onnistunut. Ei, pysytään tiukka. Hei, meillä olisi toi Sebastian Manström tässä vaan käynyt haastattelussa. Ja hänelle kävi vähän niin kuin mulle näissä koulun liikuntatunneilla. Se nyt jäi jäljelle, niin sun pitäisi keksiä nyt Manströmille kysymys. Okei. Voisi pohjustaa tätä silleen, että mä oon kuullut, että Sebu ja Timi Lahti on kovia NR9-nelosmiehiä. Ne vääntää sitä tuolla kuulemma monta sataa peliä pelannut. Ja mä halusin tietää, että onko Sebu ikinä voittanut yhtään peliä. Okei. Valtteri Moreen vähän senast. Och det där, han berättade att ni har haft det där episka drabbningar med Timi Lahti i NHL 94. Vad det där, brukar du vinna? No, till en början så vann jag inte alls. Vi började som så att det var 10-0 stryk och så här, men det var ett halvt år sedan vi började spela. Men nu för tiden så brukar vi vinna en av fyra matcher kanske. Ja. Så Timi är nog ganska mycket bättre på det ännu, men kanske man kommer förbi här i något sätt. Så ni spelar alltså här? Ja, alltså vi brukar vara där vid Timis och spela. Bland efter träningen Timis spelar. 94? Ja. Inte vet jag. Alltså det är roligt att spela någonting. Ja, lite nostalgiskt med mig samma. Att sånt som man har hållit på när man var lite yngre. Ja. Så det är helt kiva. Tyvärr så har väl Timis spelat sen han sen år 94. Så han är väl lite försprång. Som vi har börjat för ett halvt år sedan. Ja, just det. Lama Larsson skriker i bakgrunden att det är en klassiker. Ja, det är bra spel. Ja.